SOK:n pääjohtaja Taavi Heikkilä, miten suuresta investoinnista Kotkan seurahuoneen uudistuksessa on kyse? Tämä on varsin mittava kokonaisuudistus, mitä täällä ollaan tekemässä. Euromääräisesti noin 7 miljoonaa tullaan tähän investoimaan. Uudistetaan kaikki meidän ravintolakonseptit ja myöskin hotellien huoneet. Tänään on tulossa 3 uutta ravintolaa ja 100 hotellihuonetta uudistetaan täysin. S-ryhmällä ilmeisesti riittää luottoa siihen, että matkailu- ja ravintolatoimintaa kannattaa satsata. Jotta matkailu- ja ravintolatoiminta on ollut hyvässä kasvussa nyt tässä viime ajat ja näyttää etenkin päin, että sekä kotimainen matkailu että myöskin ulkomaisten turistien määrä on ollut hyvässä kasvussa. Ja luottoa riittää meillä siihen, että halutaan myöskin tähän alueeseen satsata. Millainen ravintola- ja matkailualan tilanne Suomessa ylipäätään tällä hetkellä on? No varsin hyvä tälle vuodelle. Odotellaan jopa 8% kasvua hotellipuolelle ja noin 5% kasvua ravintolapuolelle koko Suomi mukaan laskien. Niin se on harvinaisen hyviä lukuja monen heikomman vuoden jälkeen. Onko totta, että erityisesti kiinalaisten ja venäläisten matkailijoiden osuuteen uskotaan? Heidän toivotaan Suomen löytävän. Joo, tuossa viimeisen vuoden aikana niin kiinalaisten matkailijoiden määrä nousi peräti 60% edellisestä vuodesta ja venäläistenkin matkailijoiden määrä lähes 20%. Toivotaan, että tänne yhä enemmän molemmista maista vierailijoita tulee ja myös niin, että he myös majoittuisivat täällä ja ostaisivat ravintolapalveluita ja muita kauppapalveluita, että aika monet kaukaiden matkailijat niin käyttää kuitenkin tätä Suomea tämmöisenä hubina, jossa sitten jatketaan aika kiireesti taas eteenpäin, mutta meillä pitää löytää niitä keinoja, kuinka me saadaan houkuteltua ne viihtymään täällä vähän pidempään. Miten tärkeää Kotkassa hotelli- ja ravintoloiden uudistuksessa on ottaa huomioon paikallisuus? No se on hyvin tärkeää ja S-ryhmälle luontaista, että meillä on 20 alueiskauppaa ympäri Suomen ja se meidän kilpailuetu juuri perustuu siihen, että me tunnetaan ne asiakkaat täällä paikallisesti hyvin ja heidän tarpeensa ja sen mukaan sitten näitä palveluita myös kehitetään ja pyritään aina kuuntelemaan ja kyselemään paikallisilta asiakkailta, että mitä juuri tälle alueelle halutaan ja niin myös tässä seurahuoneen uusinnassa olemme kuunnelleet asiakkaita ja sen mukaan sitten lähteneet palveluja uudestaan.